Olen Henri Siljenter ja toimin ryhmäpäällikkönä Sweco PM. No, rakentaminen on ollut aina tosi lähellä. Itseä on pienestä asti saanut rakentaa. Ja aina kiehtonut se, että kun saat tehdä käsillä jotain, mistä jää näkyvä jälki, jota voi sitten ihailla myöhemmin. Sweco PM toimialana tekee rakennuttamista ja valvontaa. Hankkeita on ihan laidasta laitaan, niin esimerkiksi toimitilasaneeraus, parannetaan rakennuksen lämmöeristävyyttä, uusitaan rakennuksen julkisivua, toimitaan kiinteistön omistajan apuna hankkeiden vetämisessä. Ryhmäpäällikkönä mä varmistan sen, että mun omalla tiimillä on sopivasti työtä ja tuen niissä projekteissa, mitä kullakin ryhmäläisellä on. Mulla itsellä on 3 projektia tällä hetkellä menossa ja hankkeet on eri vaiheessa. Osa projekteista on vasta suunnittelupöydällä ja osa niistä projekteista on jo työmaan vaiheessa. Ja tosi paljon mä liikun päivittäin työmailla ja asiakkailla ja työpäivä koostuukin tosi monenlaisesta tekemisestä, että voi olla lyhyt kokous aamulla ja sitten työmaan katselmus jossain päin Helsinkiä. Ja tykkään tosi paljon, että pääsee liikkumaan, pääsee tutustumaan aina kunkin aikakauden niin kuin rakentamiseen. Se motivoi tosi paljon, kun pääsee olemaan mukana sellaisissa hyvin erityyppisissä hankkeissa. Ja kun tehdään esimerkiksi uusrakennus, niin se on energiatehokas. Se suunnitellaan siten, että se kuluttaa vähän ympäristöä. Ehkä kouluaikana ajattelin vielä niin, että rakentaminen on vaan sitä, että mennään tuolla vasaran kanssa ja ollaan savet saappaissa työmaalla, mutta rakentaminen on oikeasti paljon, paljon muutakin. Itse asiassa iso osa tekemisestä rakennusprojektissa tapahtuu ennen sitä projektia, kun se käynnistyy. Että se varsinainen rakentaminen on vasta se näkyvin vaihe siinä prosessissa.